Moi! Minä olen Luukas. Vappu lähestyy. Nyt on korkea aika opetella käyttämään Donitsi-apurina. Se on niin helppo, että jopa me lapset osaamme käyttää sitä. Silloin saat käden käänteessä aikaiseksi sopivan kokoisen ja muotoiset donitsit. Taikinaan tarvitset jauhoja, sokeria, maitoa, munia, öljyä, suolaa sekä leivinjauhetta. Sekoitetaan kaikki ainekset kulhossa. Sitten vielä lorausmaitoa. Tarkemman reseptin löydätte sivuiltamme www.bakerport.com. Minulla on nyt tässä öljyä kuumanoissa. Muistathan, että aina kun paistat jotain öljyssä, sinun täytyy olla joku aikuinen mukanasi. Seuraavaksi siirrämme taikinaan donitsi-apuriin. Nyt donitsi-apuria käyttäen laitamme donitsit paistumaan. Jauhaa apura käyttäen käännämme donitsit. Jauhaa apura käyttäen siirrämme valmiit donitsit talouspaperille, jotta liikarasva imeytyy pois. Lopuksi sokeroimme donitsit. Se tapahtuu helposti. Kierrättelet vain niitä hetken sokerissa. Voit myös halutessasi kastaa ne suklaaseen tai vaikka koristella strösseleillä. Tarkemmat ohjeet löydät siis www.bakerparty.com. Leipomisen iloa!